No niin, moikka täällä Leksa Miksa ja me ollaan nyt tekemässä tällaista YouTube-videota ja ollaan juuri tekemässä tätä elämänkertaa ja saatiin juuri tämä kirjoitus valmiiksi, niin nyt voidaan keskittyä sitten tähän kirjoittamiseen. Eiks nää ollut sulla täällä? Joo. Ja kohta voimme sitten näyttää mun tyypin. Ja tässä on nyt sitten nolla väli Leksa. Väli? Nolla on tässä. Me kyllä voidaan sanoa ihan sitä nolla Leksa nollaksi, mutta muistakaa, että aina nollan jälkeen siis on väli nolla, väli. Joo, ja saatetaan Leksa kutsua nolla. Leksa ja Miksa, koska me ei eksitä sanoa niitä nollia. Eikä, että on ihan näin iso. No kyllä se niin iso voi olla. Vaikka näin. Joo, sit joku koriste. Mikä sulla oli? Se oli noin. Mä laitan tähän jonkun yhden tietyn en kyllä tiedä minkä. Ja mistä me saimme ton animaation? Se on siinä valmiina. Niin. Poseerauks. Vaikka nyt toi. Ja sit voidaan kohta esitellä vaatteita ja muita profiilijuttuja. Sitten Jotain moikka. koristeita. Ne huulet, Tavarat. ne huulet. Mitkä huulet? Siis ne isommat huulet, mitkä mulla on siellä. Ja toi kun tossa on noit taas, mä voin muokkaa noit kirjaimia, tuli tuolta oudon näköisiä, niin tuossa NO-hakkeri. Tässä lukee NO-hakkeri. Joo. Laita vaikka jotain, laitan ne huulet silleen sivuttaan sinne hienosti sinne reunaan. Ja tykätkää tästä Joo. videosta ja tästä elämänkerrasta. Ja sit tykätkää mun elämänkerrasta, mä näytän sen kohta. Niin. Sanokaa sit kommissa, mitä piditte tästä. Niin. Siis mä kun mulla ei ole sitä haamua, mikä sulla on. Niin. No laita toi... Mä painan tosta. Mä laitan Ton kalat. Joo, kalat. Oho. Tosi hieno tommonen jättimäinen. Noin. Valmis. Okei, me voidaan nyt jo lukettaa. Moikka kaikki, on YouTube-videon tekijä. En oo häkkeri ja on kiva tyyppi. Mun kanssa video tekee Miksa 0. Tilatkaa mun YouTube-kanavaa Leksa Miksa. Okei, tällainen. Nyt mä tallennan tän. Noin, ja nyt voidaan näyttää mun elämänkerta. Siis Miksa 0. Voisiko tää tallentaa tän? Mullakin se teki ton saman tempun. Ja tallentiko se sen silti? Ei. Oho, hupsista, miksei se tällaisena? Mennään vaikka testaa tänne, ja tässä on siis mun elämänkerta. Moikka kaikki, on YouTube-videon tekijä. Jos haluat mukaan, niin ilmoittele minun kanssani video tekemässä on Leksa 0. Olen kiva tyyppi, enkä ole häkkeri. Olen 100% luotettava. Tilatkaa YouTube-kanavaani Leksa Miksa. Kyllä voin. Toimikohan se nyt? Mä kokeilen. Hei, meidän pitää isontaa tätä tekstiä. Miten tätä isonnetaan? No nyt se ei suostu tekee sit mitään. Ja koko työ meni hukkaan. Niinpä. Paino vielä uudestaan. Suostuuko se edes poistaa sitä? Me testaa. Mutta meidän pitää tehdä tämä koko urakka uudestaan. No kuitenkin mennään nyt pois. Kai se sen tallentin. Mene pois. Noin. Okei, Ja nyt menet mä käyn kurkkaan. Käy kurkkaamassa tallentuiko se. Mut meidän ehkä pakko tehdä sitä nyt, jos en jaksa. Ei. No, ihan sama. Kyllä se nyt, ei se niin tärkeää voi olla yksi elämänkerta. Kuitenkin te näitte sen, mikä sen piti olla. Okei, no niin. Mitäs seuraavaksi? Näytetään meidän... Vaatteet. No, Tästä. kyllä neitäkin voi katsoa. No, joo. No. Mä nyt... Huoneet. Kyllä neitäkin voi katsoa. No mennään nyt kerran rahaa. Ei kun, elikkä siis
Täällä on 0 timanttia, 307 stars coinsia ja täällä on 5 levy ja mulla on 0 timanttia, 258 stars coinsia ja mulla on 8 levy. Joo, ja nyt tässä videossa mulle pitäisi kerätä vähän rahaa. Okei, jos ette tiedä miten kerätään rahaa, kaikki kyllä tietää, eli menkää lemmikkei, painakaa high scores yläkulmasta. Sitten menkää täältä lemmikkeihin. Lemmikkeihin ja sitten minkä näitä nyt haluat. Mä otan nyt Letizian ja sitten sen huoneeseen ja siellä Ja on sitten vain kerätään rahaa. Niin, niiltä lemmikeiltä. Ja tietenkin jos teillä on lemmikki, niin te voitte mennä lemmikkipuistoon. Niin, siis. Niin, joo. Kerään rahaa lemmikeiltä. Muilta Joo. lemmikeiltä. Mutta kun... Joo. Niin. Eikö meidän pitänyt kerätä tälle 450? Kyllä vain, että me saadaan nostettua se animaatio. Joo. Hei, antakaa meille oikeasti erkkoja. Rahapulaa. toikkia. Hirveä rahapulaa. Ja mimmoja. Niin. Niin. Tietenkin. Koska mä haluun niitä. No niin, kyllä minäkin. Koska niin huomaa, että meillä on rahat aika vähissä, eikä meillä ole niin hirveästi sitä voitettavaa, kun me ollaan näitä YT-videoiden tekijöitä, niin meillä on pakko olla vähän hienoja juttuja eikä uusia. Niin. Ja mä tosiaan annoin niinku tän ja nämä hiukset ja tän alaosan niinku tolle Miksalle, kun sillä oli vaatteet vähissä. Joo, ja mulla oli ihan sika vähän rahaa. Oliks mä kerännyt jo tältä? Onks tältä? En. Eikö olin? Mennään jonkun toisen huoneeseen. Joo. Joo, ja Sofia Margarita. Kannattaa kertaa näin järjestyksessä. Joo. Joo. Ja me ollaan saatu tää rahankeräystieto YouTube-videosta. Ja nyt se on niinku kaikilla. Kaikki tietää sen nyt, kun kaikki on kattonut sen videon. Voitais muuten, sit kun ollaan kerätty vähän rahaa, niin voitais tehdä semmonen artbookki vaikka tälle käyttäjälle, jonne sai sitten kommata mitä haluaa. Niin kuin mitä? Niin kuin mitä haluaa, että haluaako, että me näytetään jossain YouTube-videossa. Niin. Niin. Joo. Niin. Joo. Sinne sitten kommaa, kun me tehdään semmonen. Joo. Tämä rahan kerääminen on hyvin tylsää. Joo. Sä keräsit siltä jo. Voitais vaikka tän huoneen jälkeen lopettaa ja sitten kerätä. Joo. Noin. No niin, nyt voidaan mennä tekemään se artbookki. Joo. Shoppailu. Onks mä muuten tehnyt sen? Siis mene mun artbookkeihin. Katso mun. Noniin, siellä löytyy. Moikka kaikki, mä oon YT-videon tekijä ja tarvitsen teidän apua, jos aion menestyä. Teidän on tilattava mun YT-kanavaa Alexa Miksa. Mieluiten antaisitte erkkoja nimmaa. Tykätkää mun elokuvista, kommatkaa, jos haluatte videihin mukaan. Tarviin famea, joten auttakaa. Tarvitsen aiheet videihin, joten kertokaa mulle, niin pääsette mukaan vidiin. Kiittää 0 Miksa 0 ja 0 Leksa 0. Elikkä siis nämä vaatteet, mitkä Miksalla on nyt tuossa, niin ne oli ne alkuvaatteet ja meillä oli vähän niinku pesuvaatteet silloin. Kyllä. Mullakin on noin mut eri hiukset. Joo. Mulla oli ne oudot, aika pitkät ne. No aivan sama. Miten se nyt sanois? Joo, mut kommatkaa tähän. Kommatkaa.